Vielä okei. Tänään muun muassa on tällaista mansikka Dubai suklaa ja tällaista. Okei. Kerro missä sä olet. Me ollaan jossain tällaisessa. Kuopio. Me ollaan Kuopio jossain toripaikassa. Tää on tosi makeata. Kuinka hän pannaan? Jos olisi joku muovikassi, niin näitä pannaan. Tässä on tätä Dubai suklaata sit tällä, kun sä jätät taikinahummaa. Mitä ne punaiset? Mansikoita. Aika pirun makea. Onko hyvä? Aika hyvä. Mä veikkaan, että tää kuluu ehkä sekoittaa. Koska tää oli aika kuiva. Aika hyvä. Sano, että Kuopion tosissaan. Tää maksoi siis 8 €. Jostain, en mä muista sen nimeä, mutta Kuopion tori. Kuopion torilla. Heitä joku loppujuttu. Muista tilata ja tykätä.